Lontoon 3. päivänä meillä oli luvassa illasta festarit Hyde Parkissa. Ja nämä oli siis hienoimmat festarit, missä mä oon ikinä ollut. Ja nämä oli myös meidän reissun koko syy, koska täällä esiintyi Maroon 5, kenet me haluttiin nähdä, ja bonuksena oli myös One Republic. Tuo oli ihan sikana kaikkea ruokakojuja ja erilaisia juomakojuja, ja jotenkin siis vaan niin ihana tunnelma. Ja sitten vähän pätkiä keikoista.